Först skulle jag äh, ännu en gång vilja tacka för det högvärdiga priset som jag, fått, som jag har fått från äh, sällskapet och äh, hälsa ordföranden, ständig sekreterare och alla medlemmar. Det har varit en ett stort ära för mig. Och, äh, äh, jag vill också säga att jag uppskattar väldigt mycket den här traditionen, att man använder både svenska och finska uh, i de här möten. Jag tror att det är en uh, sådär, uh, väldigt värdefull del av finska kulturen att vi använder uh, de här två språken men också, också många språk. Jag tror att uh, överhuvudtaget i världen uh, nationalspråk inom vetenskapen är behutad och vi borde upprätthålla uh, här traditionen att vi använder inte bara engelska utan uh, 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 lokala uh, nationalspråk uh, och upprätthålla det här vetenskapstraditioner som uh, knytas till det här språken. Uh, men sen kanske jag övergår till finska språket som är min modersmål uh, aloitan sitten siitä, että tosiaankin oma tutkimusaiheeni tai oma tällainen Aiheeni on minusta tällainen asia kuin ekolingvistiikka. Voisi näin sanoa. Ekolingvistiikalla en ymmärrä niinkään ikään kuin ekologisia oloja, vaan ekologisia sosiaalisia oloja, jotka johtavat siihen, että kielet syntyvät, säilyvät, katoavat, leviävät ja muuttuvat. Eli toisin sanoen, kun historialliset prosessit, jotka kieliin kytkeytyvät, ovat kahtalaisia, on tällaisia kielen sisäisiä prosesseja, kuten esimerkiksi kielen rakenteen muutos, siis morfosyntaksin rakenteen muutos, sanaston muutos ja niin edelleen. Ja sitten on näitä ulkoisia prosesseja, eli kieliä käyttävien yhteisöjen historia ja se sosiaalinen dynamiikka, joka ylläpitää, muuttaa ja, ja säilyttää tai, tai myöskin kadottaa kieliä, niin ä, minun tutkimuskohteeni on tämä jälkimmäinen. Olen siis, voisin sanoa, että olen niin ulkoisen kielihistorian tutkija. Mutta että olen ulkoisen kielihistorian tutkija tai yritän olla niin laajassa mielessä, ä, eli ä, yritän olla ä, sekä historiallinen kielitieteilijä että sosiolingvisti. Olen vähän kummallakin puolella olen huomannut, että olen niin hieman että usein kun yrittää yhdistää erilaisia tutkimustraditioita, niin sitten on vähän niin kuin kaikissa vieras, koska kielisosiologit ja sosiolingistit eivät ole usein kovin kiinnostuneita historiallisesta kielitieteestä, vaikka työskentelevät kielen variaation parissa. Ja variaatio on itse asiassa se, mikä historiasta on nykyaikana näkyvissä siinä sekä menneisyys että tulevaisuus. Ja sitten taas kielihistorioijat ovat usein hyvin teoreettisesti orientoituneita, eli heillä on hyvin, heillähän on hyvin tällaisia voimakkaita kuvausvälineitä. Kielten historiasta tiedetään tavattoman paljon. Mutta, me tied mutta samalla kun kielten historiasta tiedetään tavattoman paljon, tiedetään yleensä hyvin vähän niistä sosiaalisista oloista, jotka ovat johtaneet näihin, näihin tuota kielten muutoksiin. Ja nyt nä näistä niin kuin näkökulmista lähestyn nyt sitten tätä ajankohtaista kysymystä venäläisestä ja ukrainalaisesta ja suomalais Totean vielä sen verran, että olen yrittänyt edellä kuvata vähän tätä omaa teoria niin teoriataustaani ja näitä tutkimussuuntia, joita edustan, mutta sitten on vielä tietenkin mainittava konteksti, eli tutkimusteni konteksti on ollut oikeastaan lähes tulkoon pelkästään Venäjä, eli, eli, olen siis tutkinut Venäjän kielivähemmistöjä, mutta myöskin Venäjän kieltä siitä näkökulmasta, että millä tavalla Venäjän kieli tälle nykyalueelleen tullessaan on äh, Korvannut nämä suomalais kielet, ja mitä voimme sitten sanoa niistä suomalais kielimuodoista, joita on puhuttu tällä nykyisin venäjän kielisellä alueella. Tämä on tietysti ajankohtainen, tai siis tämä on niin ikiaikainen, vanha ja historiallinen asia, mutta nyt tästä on tullut ajankohtainen asia, kun, kun elämme tällaista historiapolitiikan aikaa. Ja varmasti, kun paikalla on monia historioitsijoita, niin he tietävät, että aina eletään toki historiapolitiikan aikaa, mutta että sitten on tällaisia jonkinlaisia erityisen kuumia ikään kuin neksuksia historiassa, jolloin tämmöiset erilaiset historian tulkinnat nousevat voimakkaasti esille. Ja Venäjän johdossahan nyt sitten on käytetty hyvin paljon tätä historiapolitiikkaa viime aikoina oikeuttamaan tätä Ukrainan sotaa. Mielenkiintoista minusta oli se, että kun tämä tai niin sodan alkunäytös, joka varmaan monilta ehkä jäi huomaamatta, oli tällainen, että viime vuonna kesällä heinäkuussa Vladimir Putin julkaisi. Tällaisen pitkän esseen, se oli yli 30 000 merkin esseen, 15 sivun esse Ukrainan historiasta. Ja sehän ei ole ehkä niinkään tavallista, että valtionpäämiehet julkaisevat tällaisia tekstejä. Voi aina pohtia sitten, että ovatko he itse niitä kirjoittaneet tai ei, mutta kun he, se heidän nimissä kuitenkin julkaistaan, niin siinä, se kuvastaa jonkinlaista kiinnostusta ja ehkä vähän niin kuin tällaista pakkomielteenomaistakin kiinnostusta tähän Ukrainan historiaan osana, osana tuota, Venäjän historiaa. Ja tota, tässä, no se oli tämmöinen pitkä esseen, en tiedä ehkä jotkut teistä ovat sen nähneet. Siinä, siinä, nyt kuitenkin pääsanoma oli sitten se, mikä tässä Ukrainan sodan aikana on käynyt, käynyt tuota, monin muinkin tavoin ilmi, että, että Putinin mielestä venäläiset ja ukrainalaiset ovat samaa kansaa, ja nimenomaan siis samaa kansaa myöskin siinä tapauksessa, jos vaikka ukrainalaiset itse eivät sitä tajuaisikaan, että se täytyy, täytyy nyt jollain tavalla heille, heille niin kuin, äh, sitten päähän takoa. Äh, ja että tämmöistä niin ukrainalaista kansakuntaa ei näin muodoin oikeastaan ole olemassa, vaan että on olemassa tällainen yksi äh, tuota, itäslaavilainen superetnos. Tällä, tällaisella ajattelullahan on venäläisessä äh, historiografiassa paljon edeltäjiä. jonkun verran nyt meilläkin mediassa käsitelty on mainittu tämä Ivan Iljin, joka on Putinin se Hän oli vähän niin kuin tällainen venäläinen protofasisti. Mutta sitten oli tämä minusta kyllä hirveän hyvä historia ja Lev Humiljov, joka oli tuota tämän, tämän tuota runoilija Anna Ahmatovan poika. Ja tota, hän, hän, oli minusta kyllä hirveän, hirveän hyvä historioitsija tai historian filosofi. Äh, voisi ehkä verrata Spengleriin, että hän oli tämmöinen kuin Venäjän Spengler. Häntä kiinnosti tämmöinen, äh, niin kuin tämmöinen kulttuurien historiallinen morfologia, että millä tavalla ne niin kuin kehittyvät ja, ja minkälaisia erilaisia äh, ekologisia ja taloudellisia reunaehtoja niillä on. Ja hän, tällä Humiljovillakin oli siis tällainen käsitys, että, että venäläisyys on tällainen ikään kuin monikansallinen superetnos, joka muodostaa tällaisen suuren euraasisen kulttuuripiirin, joka on sitten rinnastettavissa esimerkiksi vaikka tähän niin angloamerikkalaiseen kulttuuripiiriin, joka on niin tämmöinen merivalta, että Venäjähän on tämmöinen maavalta. Ja siinä oli tietysti ideanakin se, että siinä on nämä isot slaavilaiset kansat, jotka on sitten Venäjä, Venäjä Ukraina, Valko-Venäjä, mutta sitten niihin, niihin limittyvät sitten suomalais ja turkkilaiset kansat ja, ja, ja muodostavat sitten tämmöisen jonkinlaisen oman kulttuuripiirin. No sehän on Siinä sitten on erilaisia tulkintoja. Se voi olla, siitä voi esittää hyvin nationalistisia, vähän fasistisia tulkintoja tai sitten vähän järkevämpiä tulkintoja. Jotain, mutta, mutta aivan, aivan älytön ajatushan se ei ole. Ja, ja, tosiaan oma tutkimukseni on erityisesti siis tutkijan alkuvaiheessa on kohdistunut juuri tähän pohjoisvenäläisen etnoksen muodostumiseen slaavilaisen ja suomalaisugrilaisen kielihistorian näkökulmista. Eli mitä tämä nyt sitten tarkoittaa? Tämä venäjän kieli, sehän on siis slaavilainen kieli ja itäslaavilainen kieli, ja ne ovat sitten indo-eurooppalaisia kieliä, Eli indoeurooppalaisia kieliä hän puhuu noin puoli maailmaa, kuten varmastikin tiedätte. Ja sitten tarkemmin nyt tämä Venäjä on siis Itä-Slaavia, mutta tämä Itä-Slaavi on, on, aika nuori tämmöinen taksonominen haara, 800-900-luvulta alkaen voidaan puhua tämmöisestä omasta itäslaavilaisesta kulttuurialueesta ja sitten kielellisiä erityispiirteitä, sille alkaa syntyä äh, ehkä 1000-luvulta tai 1100-luvulta alkaen, se alkaa selvästi erottua muiden alueiden slaavilaisista kielimuodoista. Näiden kaikkien yhteinen edeltäjän kantaslaavi, joka sekin on hyvin nuori verrattuna esimerkiksi kanta Germaaniin tai vaikkapa kanta Suomeen. Siis suomen kielen välitön edeltäjähän on niin sanottu kanta Suomi, josta sitten Suomen lisäksi polveutuvat Viro, Karjala, Vepsä ja niin edelleen. Tämän kielimuodon Ikä on ehkä semmoiset 2000 vuotta, 2000 suurin piirtein, mutta että kanta, kanta, slaavi on selvästi tätä nuorempi. Et kantaslaavi on ehkä, siis tämähän oli tämä Kyrillos ja Metodios, jotka loivat tämän vanhimman slaavilaisen kirjoitusjärjestelmän, glagolitisen kirja, kirjaimiston, ja käänsivät näitä hengellisiä tekstejä slaaviksi, niin hän toimivat siis 800-luvulla, ja heidän asemapaikkansa tällä pyhällä Kyrilloksella oli siis asemapaikka tuolla Balaton järvellä, joka oli silloin kutakuinkin slaavilaisen alueen keskipisteessä, ja hän pyrki luomaan tämmöisen kielen, jotta kaikki slaavit pystyisivät ymmärtämään. Tuohon aikaan ne, ne tota, murreerot olivat vielä niin pieniä, että kaikki slaavit pystyivät tavalla tai toisella ymmärtämään samaa muinaiskirkkoslaavin kieltä. No niin, tosiaan Venäjällä on sitten nämä lähisukukielit Ukraina ja sitten on tämä rusiini tai, tai, ruteeni, joka on siis, no nyt harvemmin mainitaan, mutta, mutta siis on tällainen vähemmistökieli sitten, jota puhutaan muun mm, muassa mm, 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 Romaniassa ja, ja tota, pikkasen Slovakiassa ja, ja tuota, joka muistuttaa aika paljon Ukrainaa. Sen sitten statu, tästä tarkemmasta taksonomista statuksesta on keskustelua. Noniin, mutta sitten jos katsotaan, onko tässä mitään, millä voi näyttää siis tällaista, useinhan on sellainen pyö, karttakeppi tai pyöriteltävä valo. Täältä. Niin täältä, aivan, tästähän tämä lähtee. No niin, joo, joo, tosiaan, tosiaan jos katsotte tämä, tämä täällä on nyt tämä meitä kiinnostava kohta. Eli tässä on indoeurooppalaisten kielten tällainen sukupuu, niitä on tietysti monenlaisia, mutta että jos halutaan tietää, että mikä on venäjän kielen tällainen taksonominen status, niin silloin on tosiaan niin slaavi ja sitten on baltti ja slaavi. Eli balttilaisia kieliä on nyt sitten vain kaksi valtiokieltä, eli Liettua ja Latvia. Lisäksi on sitten pienempiä kieliä ja kuolleita kieliä, kuten muinaispreussi, latgalli, seeli ja niin edelleen. Mutta että yleisimmän käsityksen mukaan nämä slaavilaiset kielet ovat kuitenkin syntyneet siten, että ne ovat erkaantuneet näistä balttilaisista kielistä, jotka edustavat ikään kuin tällaista vanhakantaisempaa satemisoitua indoeurooppalaista kielimuotoa. Toinen satemisoitu kielimuoto tai kielihaara tämä indo-iranilainen haara, josta tulee sitten Iranin, Afganistanin, Pakistanin ja Pohjois-Intian kielet. Niitä kutsutaan satemisoituneiksi sen takia, kun se on tällainen hyvin varhain havattu äänteen muutos, että kun latinassa sana sata on kentum, niin kuin varmaan moni tietää, ja sanskritissa se on sitten sateem, niin sitten tässä sanskriitin kielessä oli tai havaittiin 1700-luvulla, että latina ja sanskriitti ovat läheisiä kieliä, mutta niissä on tämmöinen ero, että se mikä on etuvokaalin etinen K Latinassa on sitten S sanskriitissa. Ja, ja tota, tämä on tällainen yksi keskeinen innovaatio, joka erottaa nimenomaan tämän indoeurooppalaisten kielten ko koillisen haaran muista ryhmistä. Ja, <coughs> nämä ovat tämmöisiä vanhakantaisia indo-eurooppalaisia kieliä. Monet, on paljon, monet muut haarat ovat paljon innovatiivisempia, voisi näin sanoa, että germaani, jota nyt ehkä Suomessa eniten osaataan, kun suomalaiset osaa ruotsia ja englantia, noin niin vieraista kielistä yleensä, niin germaaniset kielet on tutuimpia, mutta germaanihan ei ole sillä lailla kauhean indo Siinä on hyvin paljon tuntematonta alkuperää olevaa sanastoa, joka on saatu jostain tällaisista ehkä Itämeren piirin pronssikautisista, tuntemattomista kielimuodoista, jotka myöskin rakenteellisesti on muuttaneet tätä germaanin kieltä, germaanisia kielimuotoja sillä tavalla, että tämä indoeurooppalainen rakenne ei ole samalla tavalla selkeästi näkyvissä kuin vaikka Venäjässä. Jos nyt pitäisi näin vastata kysymykseen, että kumpi muistuttaa enemmän kanta Indoeurooppaa, Venäjä vai Ruotsi tai Venäjä vai Englanti, ilman muuta Venäjä, mutta sitten Venäjäkin varhakantaisempi, liettua ja, ja, ja muinaiskirkkoslaavia ja niin edelleen. No niin, tässä sitten vielä nämä, nämä tuota slaavilaiset kielet, eli, eli totta, tämä nyky-Venäjä, tietenkin, kuten yleensäkin kielet, ovat, on, on tällainen murre jatkumo. Eli siinä on erilaisia erilaisia haaroja, joista sitten osa on ikään kuin Tuota, tai erilaisten asioiden vaikuttamia. Eli tämä läntinen, läntinen, puoli, eli nyt sitten lähinnä Ukrainan ja Valko-Venäjän puoli, ovat sitten lähestä sukua Puolalle. Sitten tämä Pohjois-Venäjä, jota itse olen lähinnä tutkinut, niin se edustaa tällaista muinais-novgorodilaista haaraa, joka niin tämmöisenä kirja kielenä on sammunut, mutta sitä on siis käytetty kirjakielinä keskiajalla ihan runsain mitoin. Ja se on silloin eronnut aika paljon siitä kielimuodosta, mitä Moskovassa on käytetty. Tämäkin on minusta historiapoliittisesti merkittävää, koska jos ajatellaan, että on Moskovan, ikään kuin kielimuoto tai Moskovan kulttuurimuoto on se kaikkein varhaisin slaavilainen muoto, niin pitää tietysti kysyä, että miten nämä muut Miten nämä muut sammuneet slaavilaiset kirjalliset tra traditiot, joista siis merkittävin on tämä muinaisnovgorodilainen, mutta sen rinnalla on sitten muinaispihkovalainen traditio, joka on myöskin, myöskin tämmöinen sammunut. Se on muistuttanut sitten aika paljon valko kieltä. No niin, Venäjähän on tällainen valtio, että se suurimmillaan kattoi kaiken Puolasta ja Suomesta alaskaan. Se oli silloin noin ö, hieman reilu viidesosa maapallon pinta-alasta. Tuota, mielenkiintoista on se, että se varsinainen Venäjä alun perin oli tämä Moskovan ruhtinaskunta. Se oli tota huomattavasti alle yksi prosentti Venäjän keisarikunnan pinta-alasta. Venäjän keisarikunta siis suureni ennen kaikkea niin kuin tuhat 1500-luvulta alkaen, siis 1400-luvulla se soti jatkuvasti, tai nämä slaaviset ruhtinaskunnat sotivat täällä keskenään. Siellä oli tuota tällaisia, mä näytän, tässä on tällainen, mistä näette näitä ruhtinaskuntia, mitä siellä siis oli. Eli tämä on se tilanne ennen varsinaisen Venäjän syntyä. Siellä on ollut paljon slaavilaisia valtioita. Tässä on tämä Novgorod, Aina kun meillä lähteissä puhutaan nyt Suomen ja Venäjän varhaisin raja, niin sehän ei tietenkään ole siis Suomen ja Venäjän varhaisin raja, vaan Suomen ja Novgorodin varhaisin raja. Et nykyinen Venäjä on selkeästi tämän Moskovan ruhtinaskunnan perillinen, joka on sitten ihan eri valtio. Eli se on sitten, onko se nyt sitten tuota, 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 mikä se näistä on? No, niin, Siinähän se onkin, kun se ei tällä kartalla ole, kun se on niin myöhäinen, se Moskova. Eli sehän on siis syntynyt näistä Chernigovin näistä ja Smolenskin maista. Täällä on siis paljon vanhempia näitä valtioita, eli tämä Rostov ja Suzdal, ja sitten tosiaan Polotski ja Pihkova ja, ja niin edelleen. Että tämä on ollut tämmöinen. Tällainen tota monista ruhtinaskunnista koostunut alue. No, sinänsähän tämä on ihan samanlainen tilanne, mitä tuohon aikaan on ollut ö, muutenkin Euroopassa, eli niin kuin maakuntalaitokseen ja kaupunkivaltioihin pohjautuva ö, järjestelmä. Ö, ja tota, tätä on sitten edeltänyt vielä tämä niin sanottu Kiovan Venäjä. Niin mä sanon vielä siis tosiaan tästä, ö, eli näette sen, että se ydin Venäjä on tosiaan ö, ehkä noin. 0,3 prosenttia tästä Venäjän suurimmasta laajuudesta. Ja se laajenemisprosessi kesti noin, noin tuota, ehkä 400 vuotta, josta siis aktiivinen laajenemisvaihe oli noin 200 vuotta, noin 1500-luvun puolivälistä, noin 1700-luvun puolivälin. Tuossa vaiheessa niin tuota, se laajenemisvauhti oli sellainen, että joka vuosi Venäjän alueisiin lisättiin tällainen Unkarin kokoinen alue 200 vuoden ajan, tai Tsekin maan kokoinen alue. Eli tämä, tämä tuota, valtion koko on siis täysin mielipuolinen, ja se tietenkin näkyy sitten siinä, että, että tota, oikeastaan suurimmassa osassa Venäjää tälläkin hetkellä on kaikkia muita kieliä, kun Venäjä on kuin maaseudun pääkielenä. Öö, eri alueilla erilaisia, eli tosiaan tämäkin pikkasen rajautunut, tuolla täällä Kaukasuksella on siis suuri määrä eri kielikuntia, sitten meillä on nämä uralilaiset kielet täällä keskellä ja pohjoisessa, sitten täällä on turkkilaiskieliä ja öö, tuota noita öö, kieliä ja sitten tosiaankin näitä mongoli-kielten sukulaiskieliä, ja sitten on, on jonkun verran myös näitä paleo-siperialaisiksi kutsuttuja kielimuotoja, jotka eivät ole sukua yhtään millekään, ne ovat tämmöisiä erilaisia isolaatteja, jotka jotkut muodostavat tämmöisiä minikielikuntia, niin kuin esimerkiksi Sahalinilla puhuttava Niivihin kieli, jota on itse jonkun verran saanut oppia, ja, ja eräät muutkin. No sitten tota, tässä nyt sitten näkyy, tätä muinais-novgorodilaista nice kirjoitusta, varhaisinta kirjoitusta tuota tästä Suomen lähiseudulta. Ja myöskin siis suomen kielen varhaisimmat kirjalliset tuota, tuota, aineistot ovat tällä tavalla kirjoitettuna. Tähän on siis tuohi ja, ja siihen tu tuoheen on, tämä on itse asiassa tämmöinen tekstiviestityyppinen tuota, kirjoitustapa. Eli näillä, näillä on kirjoitettu hyvin paljon kaikkia tämmöisiä satunnaismuistiinpanoja ja velkakirjoja ja perintäkirjeitä ja pyyntöjä tuoda sitä tai tätä asiaa. Ja paljon näyttää olevan myös uhkauksia. Näissä, näissä on paljon sellaisia, että jos et maksa, niin sitten tulemme ja kostamme. Tällaista. Tämä on, yleinen teema, mutta onneksi ei pelkästään, että näissä on sitten paljon esimerkiksi jonkun verran rakkauskirjeitä ihan selvästi ja tämmöisiä, mutta tämä osoittaa, että nämä on siis nämä ei ole mitään niin luostaritekstejä tai tämmöisiä, niin yleensä keskiajan kirjoituksillahan on tämmöinen ominaisuus, että ne on hengellisiä tekstejä ja jotain tämmöisiä hengellisiä filosofisia tekstejä. Nämä ovat nimenomaan, voi sanoa, tämmöistä kansankirjallisuutta. Ja tuolla Pohjois-Venäjällä siis ilmeisesti onkin ollut tämmöinen tilanne, että luku- ja kirjoitustaito esimerkiksi Novgorodin kaupungissa on ollut aika yleistä. Ja mielenkiintoista on sitten se, että jos katsotaan, että ketä nämä ihmiset on oikein olleet, niin näistä, näistä nimistä, mitä näissä kirjeissä on, niin Noin 10 prosenttia on, on, Itämeren suomalaisia, eli siis meidän kielisukulaisia. Sitten on, on tota, näitä skandinaavisia henkilönimiä, myöskin aika suuri määrä, ja, ja niin edelleen. Et se näyttää siis sen, että vaikka näitä tunnetaan siis lähinnä Novgorodin kaupungista, koska siellä on ollut tämmöiset hyvät olosuhteet näiden tuohien säilymiseen. Et se näyttää, että se, itse, se, kaupunkikin on ollut hyvin monikielinen, mutta se tietysti viittaa siihen, että se Maalaisympäristö on ollut varmasti vielä paljon monikielisempi. Eli se ä, tota, ä, tota, varmasti on niin, että et jos siellä kaupungissakin on ollut näin paljon näitä, joilla on ollut kaikenlaisia Itämeren suomalaisia nimiä, niin sitten kuinka paljon niitä on ollutkaan ympärysalueilla. Tuota, sitten kuitenkin ovat kaikki sitten kirjoittaneet tätä tällaista Slaavia. Tässä on paljon erilaisia variantteja, miten sitä on kirjoitettu. Yksi, tai oikeastaan kaksi tunnetaan tämmöistä tuohta, jotka ovat sitten kokonaan Itämeren suomen kielisiä. Niistä tunnetuin on tämä Tuohikirja 292, josta on kirjoitettu tosi monta artikkelia, että mitä siinä lukee. Siitä on varmaan kirjoitettu liian monta artikkelia, kun se on ehkä sellainen asia, että siitä on hyvin vaikea saada selville, että mitä siinä nyt oikeastaan lukee. Siinä, siinä siis on selvästi erotettavissa muutamia kymmeniä Itämeren suomalaisia sanoja mutta kun se konteksti on tuntematon, että mihin tämä kaikki liittyy, niin sitä on vähän vaikea saada selville. Siinä on ehkä jonkinlaiset taikaloitsut tai jotkut tällaiset. Joku syy on ollut tietysti, että se on haluttu panna muistiin kuin nimenomaan tällä vähemmistökielellä eikä, eikä slaaviksi. No niin sitten tosiaankin, niin, me katsottiin äsken sitä karttaa, missä on nämä slaavilaiset ruhtinaskunnat, ja tietenkin silloin, kun nämä slaavilaiset ruhtinaskunnat muodostui, niin nämä kaupunkikeskukset on ollut lähinnä niitä, missä on sitten asunut, että slaavia ympäristö on ollut, on ollut sitten jotain muuta, ja se joku muu on ollut täällä pohjoisessa pääosin suomalais -ugrilaista. Meillä on siis tässä Venäjän, Venäjän murrekarttahan on tosiaan siis tämmöinen. Tämäkin on aika hauska, hauska juttu, että jos ajattelette sitä koko Venäjän karttaa, mitä näytin teille niin tuota, Venäjän murrekaarttakin käsittää yleensä vain noin 10 prosenttia Venäjän pinta-alasta. Eli 90 prosenttia katsotaan, että se on tällaista niin koloniaa, että siellä ei oikeastaan edes ole mitään niin paikallisia murteita, vaan että ne ovat tämmöisiä niin eri suunnilta tulleiden hiljattaisten uudisasukkaiden äh, tuota, puheenparsia, mitä siellä on. Sekään nyt ei ole aivan totta, kyllä siellä on paljon mielenkiintoista variaatiota, mutta että tämmöistä niin kuin vanhaa murrevariaatiota siellä ei hirveästi ole. Nämä vanha, vanha murrevariaatio on täällä Euroopan puoleisella alueella, ja sitten muodostaa tämmöisen jatkumon, sitten, joka kytkeytyy sekä valko-venäjän ukrainan kieliin. Ja sitten täällä pohjoisessa se äh, sitten, äh, on tällainen aika hajanainen, eli nämä, nämä kielialueet ovat sitten vain vesistöjen varsilla. Tällä näkee, että ne on niin tunkeutuneet sinne, ja ne ovat syntyneet äh, siis säännönmukaisesti sitten, että aikaisempi suomalais väestö on omaksunut tämän venäjän kielen. Tästä mä tein aikoinaan väitöskirjan ja tota, toivon, toivon itse asiassa tekeväni siitä vielä yhden tieteellisen monografian, kun minulla on hirveästi aineistoa, joka on julkaisematonta, jonka mä olen kerännyt täältä Pinega-joelta, se on tässä näin. Keräsin sieltä aikoinaan niin paikan nimi aineisto. kävin siellä kahdeksan kertaa. Se paikan nimi aineisto käsittää noin 1200 tällaista Itämeren suomalaista paikan Ja sitten siellä on ehkä noin 200, 250 erilaista tämmöistä appellatiivista sanaa, jotka voidaan johtaa siis Suomen lähisukukielistä mutta sellaisista lähisukukielistä, jotka edustavat tämmöistä lähisukkielten kuollutta haaraa, ei siis nykyistä mitään. No niin, tosiaan, niin katsotaan, tämä on siis nykyinen tilanne. Mitä se on aikaisemmin ollut? Meillä on tämä Itämeren suomalainen kieliryhmä, se on nyt Suomi ja Viro tietysti, mutta yleisesti ajatellaan, että nämä on peräisin täältä Suomenlahden eteläpuolelta. Nykyisin varmaan useimmat tutkijat ajattelevat, että ne. On jotenkin, jotenkin kulkeutunut sinne Itämeren Suomen eteläpuolellekin täältä Keski-Venäjältä, ehkä mahdollisesti Väinäjoen vesistölinjaa pitkin. Siihen on monia perusteita, joihin nyt ei tässä voida tarkemmin mennä, mutta se on ikään kuin nähtävissä, että, että tämä slaavilainen ydinaluekin on ollut paljolti Suomen lähisukukielten alue. Jos katsotaan laajemmin tätä uralilaista kielikuntaa, niin tähän hän siis kuuluu yhdeksän ryhmää. Saamelaiset kielet, Itämeren suomalaiset, Mordva, Mari, Permiläiset kielet, Unkari, Mansi, Hanti ja Samojedi Ja ne muodostaa, siis ne on nykyisin tämmöisiä pohjoisia kieliä, mutta tälle kartalle olen yrittänyt hahmotella niiden varhaisimmat tunnetut puhuma-alueet. Ja nähdään, että ne muodostaa tällaisen niin kuin oikeastaan ketjun, joka menee tämän taigavyöhykkeen eteläreunaa, ulottuu tuolta eteläiseltä Uralilta Itä-Siperiaan ja sitten Itämeren piiriin, jossa on nämä germaanikontakteja läpikäyneet Itämeren suomalainen saamilainen ryhmä, joka eroaa sit muista aika huomattavasti, mutta huomattavaa on se, että tämä keskialue, mikä nyt on sitten tämä ikään kuin venäläisyyden ydinalue, Siinä ei ole yhtään tällaista ryhmää. Ja sehän johtuu tietenkin siitä, että, että ne ovat kadonneet tämän venäläisen asutuksen tullessa. Tämä baltoslaavilainen kielimuoto, siitä nyt on sitten paljon tietenkin myös erilaisia teorioita, joiden yksityiskohtiin ei tässä voida mennä, mutta yleisesti ajatellaan, että se varhaisin alue, mistä se on kotoisin, on jollain tavalla niin tämän Puolan ja Ukrainan välinen alue. Ja Sieltä se sitten on levinnyt sitten kun tämä baltoslaavinen kielimuoto on levinnyt, tämä eteläinen murre on sitten muodostanut tämän slaavin, joka on sitten levinnyt Balkanille yhtäältä, sitten tänne länteen, Puolaan tietenkin, mutta että myöskin Pohjois-Saksaan, joka oli slaavinkielinen keskiajalla. Sehän sitten saksalaistui äh, sitten tämän rita, ristiritari-aikana, oli tämä Drangna Osten, vai miten sitä sanotaan. Mutta sitten tota, päälaajenemissuunta tosiaankin itään, joka sitten muodostaa nämä äh, itä ruhtinaskunnat, ja viime kädessä Moskovan ruhtinaskunnan ja Venäjän. Äh, varhaisin venäläinen historiateos, Nestorin kroniikka Sisältää tämmöisen osin myyttisen, mutta mielenkiintoisen kuvauksen Venäjän synnystä. Siinä se on siis kuvaa 900-luvun tapahtumia, mutta se on pantu muistiin aikaisintaan 1000-luvun lopulla on 1200-luvun alussa. Siinä siis esitetään tällainen versio Venäjän synnystä, että itäisten slaavien mailla asui paljon kansoja muun muassa tuota, slaaveja, äh, sitten äh, tuota, äh, noita äh, ugreja, vepsäläisiä, äh, tuota, äh, mitä siellä nyt sitten mainitaan, permiläisiä äh, ja niin edelleen. Siis äh, mainitaan myöskin useita kokonaan kuolleita kansoja, merialaiset ja muromalaiset. Eli nämä venäläiset mainitaan niin vain yhtenä osana tätä. Slaavit on niin ehkä yksi, korkeintaan yksi kolmasosa näistä mainituista kansoista, sitten ne sanotaan, että ne ovat kovin riitaisia ja hankalia, ja niinpä he kutsuivat itselleen hallitsijan lännestä, että kaikki eläisivät sovussa. No, tämä nyt on vähän sitten tietysti samanlainen tarina kuin se, että Afganistanin hallitus olisi kutsunut venäläiset apuun ratkaisemaan sisäisiä levottomuuksia, tai että Tsekkoslovakian kommunistinen puolue olisi pyytänyt sinne apua. Mutta että idea on tietenkin se, että varhaisimmat Venäjän saarit olivat skandinaaveja. Eli kolme ensimmäistähän oli tämmöisiä, joilla on aivan selvät skandinaaviset nimet. Ja ja tuota, se heidän valtakuntansa oli tämän viikinkien idäntien varrella Novgorodista Kiovaan muodostumien kaupunki- tai kauppapaikkojen ympärillä. Kauppapaikkojen pääväestö oli slaavilainen, yläluokka oli, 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 oli tota germaani viikinki porukka ja sitten ympäristö oli mitä sattuu. Suurimpana ryhmänä erilaiset suomalaisugrilaiset. Ja tuota, jos nyt sitten tosiaan voidaan mainita vielä, siis nämä merialaiset ja muromalaiset on kiinnostavia, kun ne ovat olleet tässä aika keskellä Venäjää, eli Moskovahan on ollut tota, tällä merialaisalueella, se on perustettu tämmöisen kuolleen suomalais väestön alueelle, mutta sitten tunnetaan monia muitakin tällaisia väestöjä erilaisista kronikkalähteistä 1300-luvulta, -1400 1400-luvulta, Mishooralaiset, taipalentakaiset, juudit, Toiman ja Suuran pakanat, pinegalaiset, vienalaiset. Kaikista näistä me tiedetään, että ne ovat ei-slaavilaisia, ei-kristittyjä ja niin edelleen. Tässä on tällainen Wikipediasta löytyvä, ei nyt ehkä maailman paras, mutta ei maailman huonoinkaan kartta sen kehtaa teille näyttää kuitenkin tästä ikään kuin sydän keskiaikaisesta tai varhaiskeskiaikaisesta tilanteesta, ehkä noin AD1000, siis, että minkälaisia väestöjä tässä nykyisen Moskovan alueella on ollut. Mutta näistä ei tosiaan tiedetä mitään muuta kuin yksittäisiä paikan nimiä, ja niidenkin tulkinta on osittain aika hankalaa. Mä olen itse tulkenut näitä pohjoisvenäisiä paikan nimiä, ne ovat helpompia, mutta ehkä jos nyt kun olen saanut Suomen tiedeseurankin tunnustuspalkinnon ja sillä lailla ehkä uskon, että tässä on jotain tieteellistä annettavaa, niin jos nyt aikaa ja voimaa riittää, niin haluaisin kyllä käydä läpi tätä Merjan ja Muroman alueen paikan nimistä. Siinä on aika hyvät metodit ja osittain myös aineistot, ja mulla on siinä vähän hypoteesejakin, mitä kaikkea siellä olisi. No niin, mutta sitten konklusion asemesta esitetään tämän loppukaneetti. Tosiaankin niin Venäjä on syntynyt suomalais-ugrilaiselle alueelle skandinaavisessa johdossa. että jos nyt sitten Ukraina on, on tota tämmöinen harhaan johdettujen venäläisten maa, niin tavallaan Venäjä on sitten myöskin Ruotsin itäinen provinssi tai ehkä mahdollisesti, ehkä mahdollisesti Islannin itäinen provinssi, koska Islannissahan tämä vanha viikinkikulttuuri on parhaimmin säilynyt. No sitten tietysti, missä alkuperäiset slaavit sitten asuvat, No tietenkin Ukrainassa, eli Ukrainahan on slaavien alkukoti, nimenomaan läntinen Ukraina ja itäinen Puola. Eli jos jostain alueesta voi sanoa, että täällä on pisimpään asunut slaaveja, niin Ukrainassa tietenkin. Ja mitä me suomalaiset sitten olemme, niin mainittakoon tietysti, että nyky-Ukrainan alue on sitten hyvin moninainen. Siellähän on myös suomalais substraattia. Unkarilaisten esisäthän ovat asuneet tuota, Ukrainassa Mustanmullan aroalueella ja sieltä siirtyneet, nykyalueelleen. Mutta mitäs nämä suomalaiset sitten ovat? Suomalais ja suomalaiset kansat kaikki alla ovat tällainen ikään kuin ylijäämä tai tällainen marginaali, Eli se, mikä on jäänyt jäljelle näiden keskiaikaisten suurten kielten leviämisten seurauksena. Nämä kielten leviämiset ovat olleet kombinaatio, migraatioita ja kielenvaihtoja. Suomaan ja suurin osa on vaihtanut kielensä, siis slaavilaiseen kieleen. Mutta että täällä germaanien dominoimilla reuna-alueilla erityisesti nämä kielimuodot ovat säilyneet siis Suomessa, Virossa ja, Saamen alueella ja osittain muuallakin venäläisissä periferioissa, usein muuten turkkilaisen dominanssin alla, kuten Volgalla on säilynyt hirveän hyvin, siis Udmurtia, Maria, Mordvaa, mutta sielläkin syynä on ollut monikansallinen tilanne. No, tämäkin sitten viittaa siihen, että tällainen tiedeseuran viljelemä useiden kielten ja kulttuurien rinnakkaiselo samalla alueella vahvistaa niitä kaikkia ja ö, pitää tällaisen sinnikkään periferian elämässä. Ja sit, kun nämä sinnikkät periferiat elävät, niin ne muodostavat keskeisen arvokkaiman arvokkaimman osan maailman kulttuuriperintöä, koska nythän on niin, että keskuksista ö, ei näy periferiaan, eikä tiedetä, mitä siellä tapahtuu. Periferiasta näkyy aina keskustaan. Näin ollen suomalais ja kyllä tietävät, että New Yorkissa on Empire State Building ja Pariisissa on Eiffelin torni, mutta mitä he tietävät meistä ehkä vähemmän, siksi on aina hyvä olla periferiassa. No niin, tähän päätän. Hien, Hienoja ajatuksia herättävä puheenvuoro. Meillä on jonkun verran aikaa keskusteluun. Danulo, ole hyvä. No, et et piirtänyt mitenkään selväksi, mistä ajattelet, että Unkarilaiset ovat lähte, lähtöisin. Nehän ovat olleet jo tuha, tu, tuhannen vuoden ajan kiinnostuneita itse siitä, mistä he tulivatkaan. ja Jo vuonna jo 1000-luvulla Unkarista lähetettiin munkki itään selvittämään, mistä, mistä he ovat tulleet. Ja hän löysi, löysikin, se on vähän epäselvä, minne, hän, minne asti hän pääsi, mutta unkarilaiset kollegani ovat sitä mieltä, että kyllä hän tapasi siellä sellaisia ihmisiä, joiden kanssa hän pystyy keskustelemaan Unkarillaan. Ja myöhemmin on myöskin sinne lähetetty tutkijoita ja yksi kirja joskus käsiini, missä, missä löytyi kasak, nykyisen Kazakstanin alueelta pieni heimo, tämmöinen paimen tolaisheimo, jonka, jotka nimittävät itsensä Machariksi, vaikuttaisi viittaavan myöskin siihen unkarilaisten omaan magyar nimeen Ja heidän, heidän varustuksensa olivat ikään kuin samanlaisia, mitä on löydetty unkarilaisten tuota, aikaisista tuota, haudoista, metsästys ja, ja, ja seipäät ja, ja kirveet. Tietysti tämä on yleensä mielenkiintoinen asia, mutta tuliko, tulivatko unkarilaiset todellakin alueelta, jotka olivat lähellä näiden suomalais-ugrilaisten alkualueiden? Joo, tota, tämä on tosiaan hyvä kysymys. siis ähm, Unkarin kieli kuuluu ähm, tämmöiseen ugrilaiseen kieliliittoon. Se läheisimmät sukukierto mansi ja hanti. Mutta tämä Unkarin ja Mansin ja Hantin välinen suhde on kaukaisempi kuin sanokaamme Suomen ja Viron. Että se, ei ole, se ei ole tämmöinen lähisukuisten kielten liitto, vaan tämmöinen samantyyppisten kielten ikään kuin kieliliitto. Ja sen alkujuuret on ihan ilman muuta täällä etelä siperiassa ja Keskisellä uralilla ja Yleensähän näille suomalais kansoille on ominaista se, että niiden juuret ovat täällä. Tuota, Euraasian taigavyöhykkeellä, Mutta että sitten monet kansat ovat tehneet tällaisen niin kuin myöhäiskeskiaikaisen siirtymän tundralle. Tällaisia ovat saamelaiset, nenetsit, hantit, mansit. Niistä on tullut pohjoisia kansoja, mutta verrattain myöhään. Se liittyy moniin seikkoihin, liittyy tietysti asutuspaineeseen etelästä, mutta sitten se liittyy ennen kaikkea tähän poropaimentolaisuuteen liittyviin erilaisiin innovaatioihin ja, ilmaston lämpenemiseen noin kahdeksan, tai yhdeksännellä vuosisadalla, siis 800-luvulla. ainoastaan unkarilaisten esi-isät ovat Tällaisen samanlaisen siirtymisen eteläisemmälle ekologiselle vyöhykkeelle. Eli he ovat siirtyneet taivalta arolle. Ja he ovat sitten omaksuneet tällaisen yleiseuraasialaisen arokulttuurin, jota edustavat tyypillisesti lähes kaikki turkkilais- ja mongolikansat. Eli siihen siis kuuluu tällainen hyvin suuri mobiliteetti ja, ja sodan hevosten selässä ja sitten tämmöinen karjapaimentolaisuus ja tällainen heimoliittojen muodostaminen. Chingis on tässä varmaan se tunnetuin hahmo, että tämä oli tällainen tyyppi, joka oli tietysti itse mongoli, mutta että hän yhdisti sitten hirveän määrän turkkilaisia väestöjä ja varmasti myös suomalais väestöjä, joilla oli sitten tällaisia ehkä vähän samantyyppisiä motiiveja osallistua tähän toimintaan kuin näillä viikingeilläkin. Että voi ajatella, että se on niin kuin kaupankäynti, ryöstö, retkeily, vallottelu, tällainen ikään kuin Hyvä, hyvä, keino päästä elämässä eteenpäin. Lähden Chingiskaanin joukkoihin tuota, Arolle. Ja, ja, unkarilaisten tästä siirtymisestä Unkariin voidaan siis sanoa se, että se on tapahtunut Tsingiskaan siis ja edeltävän suuren tällaisen Väestösiirroksen aikana, siis sitä niin sanottu Bulgaarin turkkilaisen väestösiirroksen aikana 700-800-luvuilla, jolloin, jolloin tota, uh, unkarilaiset ovat siirtyneet täältä, jollain tavalla täältä uh, et keskiseltä uh, tai heidän kielelliset esi-isänsä, En tykkää tämmöisestä puhettavasta, että unkarilaiset, koska he eivät ole nykyunkarilaisia tietenkään, vaan heidän kielelliset esi-isänsä ovat siirtyneet keskiseltä Etelä-Uralilta ja sitten siellä levinneet näiden bolgaarin turkkilaisten kanssa. Ensin tosiaan tuonne Volgalle ja sitten tuonne nykyisen Ukrainan alueelle ja sieltä sitten Unkariin. Ja sitten tosiaan on tämä Jaanos Munkin matkakertomus 1300-luvulta, kun unkarilaiset olivat jo kristittyjä ja asuivat Karpaattien altaassa nykyisen Unkarin ja Romanian alueella. Ne oli tämmöinen niinku, tutkimusmatkailija, joka matkusti sitten Tänne, tai omien sanojensa mukaan tänne Magnaa Hungariaan, ja magna Hungariasta nyt sitten ei tiedetä, missä se on ollut, mutta se on varmaan ollut jossain niin kuin, eh, mahdollisesti siellä eh, eteläisellä Uralilla, ehkä nykyisen Bashkirian seudulla, tai siitä sitten vähän länteen Volgalla. Ja siellä hän sitten kuulemma pystyi kommunikoimaan ihmisten kanssa unkariksi. Ei, ei, sitä sinänsä minusta ole syytä epäillä. Varmaan ihan järkevä mies ollut, että, öö. <laughs> Varmaan, varmaan, kyllä se varmaan silloin on ollut mahdollista. Joo. Mutta tästä sitten vielä, että näitä Ugri, Ugri-nimi tämmöisenä heimon nimenä, se on tosiaan Kasakstanista tunnetaan, mutta että, sehän tunnetaan laajalti muutenkin turkkilaisella, alueella. Eli Ugrejahan on sitten paitsi, se ovat itseään siis nimittäneet osin Hantit ja Mansit, mutta sitten ennen kaikkea esimerkiksi Chuvassit, sitten monet muut turkkilaisheimot, että sieltä tunnetaan näitä, että tätä nimitystä tunnetaan monista kieliryhmistä ja se ei, ei siis mitenkään välttämättä assosioidu just unkarilaisiin. Tämä Madjaari on vissiin jonkinlainen tällainen yhdyssana, sitten se alkuosa on sama kuin mansi, ja tämä jälkiosa on sitten turkkilaiskielten ihmistä merkitsevä sana, tämmöinen mansi-ihminen. Ja nämä, kun tässä äsken oli tämä mainittu näitä kuolleita kansoja, niin täällähän on nämä, hetkinen, nämä Missooralaiset, sekin on se sama sana ilmeisesti. Nämä Missooralaiset ovat asuneet jossakin kes, Keski-Volgalla, sekin on sama sana kuin Majar ilmeisesti. Tääkin on tämmöinen. Näitähän on sitten Baskiireissa vissiin ollut kanssa näitä Majaareja, eikä ainoastaan Kasakeissa. No Mä en usko, että nämä, nämä tota keskiajan paimentolaiset on ollut mitään suuria kielinationalisteja. Heillä heille on ollut tärkeintä tämä sukulinja. Ja sitten suku, sukulinjahan on kaikilla paimentolaisilla tärkeä, kun se määrittää sen karjan periytyvyyden. Ja siihen samaan sukulinjaan tyypillisesti näillä paimentolaisilla kuuluu monenkielistä väestöä. Joo, kiitos. Otetaan vielä ainakin yksi kysymys sieltä Jussi Pakkasvirta. Luennusta. Tavallaan tulee niin vaikka teoreettisen naturalismin keskustelun näkökulmasta tai sivilisaatioiden historian näkökulmasta miettimään aluetta, kieltä, mikä historiaa, paikkaa, rajoja ja niin poispäin. Mutta ehkä, ehkä enemmänkin sellainen kysymys, mikä, mikä, liittyy nyt tuossa vähän tuohon pitempään historiaan. Meillä on semmoinen humanistin tiedekunnan kollega professori Volker Haidt, joka on tutkinut viime aikoina hyvin herkullisella tavalla tätä jamna, jamna kulttuuria ja tavallaan sen vaikutusta. Ja yksi niin lähtökohtahan se oli vähän se, että, että kun natsiarkeologit oli sitä mieltä, että oli joku arjalainen ja sitten tota, tän Volker Haidin yksi National Geographic artikkelissa ollut kärjestys oli muun muassa se, että itse asiassa kaikki, kaikki eurooppalaiset ovat sitten puolta kuitenkin venäläisiä sen jamna-kulttuurin kautta. Ja siinä on tämä paimentolaisten eläinten yhteisö tähän, tähän mitään niin näkökulmaa tämän, tämän sun alustuksen kautta, tämän jamnakulttuurin merkityksen tässä pitkässä, on tietysti pitempää historiaa. Joo, to, no siis jaamana ja, jaamana ja niin kytketään tähän kaikkein varhaisimpaan indo kielten leviämiseen, eli että kun tämä, indoeurooppalainen, indo no a, jos nyt voi puhua tämmöisestä jostain kielellisestä alkukodista, niin jos se nyt on ollut sitten jossain, tai yleensähän ajatellaan, että itse asiassa tässäkin Ukraina on ajankohtainen, kun ajatellaan, että Ukraina on tuota indoeurooppalaisten kielten kielellinen alkukoti. Siinä ei sinänsä olisi minusta mitään ihmeellistä. Tämä on hyvin tämmöinen, tämä Ukrainahan on tämmöinen alue, millä on ominaista monet kielen vaihdot, koska se on helppokulkuinen. Aro on aina tällainen, siis Aro on aina tämmöinen, missä tämä kielellinen ja etnohistorinen dynamiikka on paljon nopeampaa kuin Taigalla. Ja, tota, Siksi me ollaan säilytty täällä taigalla jos me oltaisiin puhuttu suomalaisukralaista kieltä 4000 vuotta sitten Ukrainassa, niin ei meistä olisi siis jäljellä yhtään mitään. Mutta tota, siellä on tapahtunut siis ainakin 4-5 tämmöistä kielenvaihtoa tämän jälkeen. Mutta se jamna ja, levisi täällä tämmöinen jonkinlainen vaunukulttuuri, johon liittyy sotavaunujen tekeminen ja sitten nämä päällikköhaudat. Ja sitä pidetään tämmöisenä vanhana indo kulttuurina. Ö, joka sitten levitti sitä kieltä ö, itään ja länteen. No, ö, joo, se on, se on erikoista, että se arjalaisuus tähän kytkettiin. Tai siis se arjahan on tietysti näiden ö, sanskrit Tai Vedakirjoissa näiden ylimysten nimi, ja se on sama sana kuin Iran. Ja näin, että sehän liittyy sitten tähän indo-iranilaiseen kielihaaraan. Suomessahan asuu, asuu paljon arjalaisia ne no, siis kaikki nämä afganistanilaiset pakolaiset, sitten tuota, nämä, tuota, Ira, Iranin pakolaiset, pakistanilaiset, pizzerioiden pitäjät ja kaikki tällaiset. Nämähän ovat oikeita arjalaisia. Sitten tietysti romanikerjäläiset ovat kanssa, että romaniväestöhän on arjalaisten kielten puhuja. Että jos haluaa, haluaa, perustaa tämmöisen arjalaisen veljeskunnan Suomeen, niin sitten näistä, näistä porukoista voi koota. Öö mä, en oikein ymmärrä, miksi, miksi, se sana otettiin siellä Saksassa tämmöiseen kummalliseen käyttöön. Tai se, se on niin kuin, siihen varmasti ehkä joku osaakin täällä vastata, mutta mä en osaa. sillä on joku omituinen kulttuurihistoriallinen juttu siinä. Joo, kiitos.